Vadelmalla kun mennään tänne tunneliin, niin sitten riviväliikin kapenee. Ja kasvustahan nyt ei sitten ole loppujen lopuksi vielä leveä, kun Ismokin poimii täältä marjoja, tai poimijat poimii, niin silloin ollaan jo versot täällä asti menossa, siinä, vähintään. Siihen juuri ja juuri niin, matkuu niin. Silleen, koska niin, sulla on vielä, nähtävästi tää on vähän kapeampi kuin normaali tunneli. Tää levy. 2 metriä on rivitalli. Joo. Tää tunneli on 6 metriä. No niin joo. Pääosin varmaan nykytunnelit on 8-metrisiä. Ja silloin 2.50-2.40 on tää riviväli keskelle. Tuossa on nuo pienet tunnelit, mistä mentiin ohi, niin ne on Suomen ensimmäiset tunnelit. No niin, niin kyllä. Niin, joo. Mut tuenta on monesti tämä verkko tai langat. Ja Glen Amplen kasvuvoima on tosiaan sitä luokkaa, että se on 60-80 senttiä tää verso täältä ulkona. Ja kun kukinta vielä ajoittuu niin, että nuo latvat, täällähän on jo nuput tulossa ulos, nämä kukkii 6 viikkoa aikaisemmin, kun täältä sisältä tulevat viimeiset nuput. Voimintakausi on hyvinkin se 6 viikkoa tässä. Jos halutaan nyt tehdä harmaahomeen ruiskutuksiakin, ja on semmoset säät, että on tarve tehdä. Tunnelissahan tietysti kosteutta ei tule tuolta taivaalta, vaan sitten se ilmankosteus, mikä on sateisena päivänä, niin sekin jo riittää sitten aiheuttamaan sitä, varsinkin täällä reunariveissä, jossa roiskuukin ehkä vettä. Ainakin tämmöisessä tilanteessa, että muovit on nostettu ylös, niin tuuli sitten roiskuttaa jonkun verran tänne alemmaksi versoon, niin on hyvinkin suuri riski, jos te, että täälläkin saa harmaa hometta aikaisin, niin ruiskutuksia on tarpeen. Ja sitten kun vielä tämä reunarivi on tämmöinen, että tänne ei pääse ainakaan tämmöisillä koneellisilla systeemeillä, siellä pitäisi sitten kävellä tuota reunaa pitkin ja tehdä reppuruiskulla, niin silloin tarvitaan tämmöinen puhaliruisku, sumuruisku ja tämmöinen toteutus, jossa on oma polttomoottori. Toki raktorikin voi olla tämmöinen viininviljelyraktori vetovehkeenä. Silloin löytyy jo ruiskuja paljon enemmän tuolta Euroopasta. Mutta monella tilalla tuo mönkkäri on jo työvälineenä siellä mansikkapellolla. Ja sillä tehdään taimien siirtoa. Ja monessa työssä se on sitten säästämässä jalkoja. Niin, se on jo olemassa. Niin ei välttämättä ole järkevää investoida sitten ensimmäisenä aloittavana tunneliviljelijänä niin pienen raktoriin, jota ei sitten kuitenkaan pysty mansikkapellolla käyttämään. Ne on yleensä niin matalia, että sillä ei penkin päälle pääse. Ruiskussa on polttomoottori, 10 hevosvoiman moottori, se pyörittää pumppua ja puhallinta. Pumppu on korkeapainepumppu, eli paineet luokkaa 20 baaria. Sillä saadaan sitten tuommoiseen ilmavirtaan, josta tämä nyt ei mahdottoman tehokasta ilmavirtaa tee, niin saadaan kuitenkin tuo aine sumuamaan hyvin ja se menee kasvustoon. No itse ruiskusta sitten, tuolla on säätelaitteistot. Siihen saadaan vielä lisää ulosottoja, toki voi käyttää sitten paineruiskunakin tätä samaa ruiskua, että siinä on esimerkiksi kelalla oleva pitkä letku ja tehdään johonkin muuhun viljelyyn liittyen tai vaikka kasvihuoneessa sitten tällä samalla ruiskulla pystyy tekemään jotain muita kuin ruiskutuksia. Ja täällä on tää otettavissa tämä säätölaitteisto ja siirrettävissä sitten, vaikka olisi vähän pidemmälläkin välillä oleva tämä mönkkärin nähden tämä aksa tai erityyppinen mönkiä, pitempi mönkiä, niin se on otettavissa tänne kiinni. No tämän hintaluokka tällä kanavistolla niin on luokkaa
6 900–7 200. Siinä on, tässäkin on, nämä renkaat on tämmöiset nurmikkorenkaat vai? Silloin tässä on näitä suuttimia, niin molemmilla puolilla niin 7 kappaletta. Mut sitten on olemassa perusversio, jolloin tämä yläkanavisto puuttuu ja on vaan tässä on 8 suutinta yhteensä. Ja kaikki suuttimet on tippumisen estolla ja tuommoisia keramisia suuttimia. Se korkeapainepumppu vaatii siihen omanlaisensa suutintyyppi. Pistetäänkö kone pyörään? Tää on ihan uusi ruisku, tälle ei ole puhasta vettä, niin tää varustuskoulu tänne.